No niin, Explorer iX104C4 Tablet PC:n käyttöönotto. Normipakkauksesta löytyy tietenkin tuo tietokone, verkkomuuntaja, virtakaapeli, akku ja pikaohje sekä takuehdot. Siinä ne möllöttää. Akun kiinnitys. Paina akkua alaspäin, kunnes lukitus naksahtaa paikoilleen jämäkästi. SIM-kortti kun laitetaan päätteeseen, niin kannattaa laittaa ennen virtojen kytkemistä. Se lukittuu kans paikoilleen, kun pistetään sinne oikein päin sinne laatikkoon. Kiinnitä myös SIM-paikan suojakuori paikalleen. Meillä on tommonen ruuvimeisseli apuna tossa. Se on hyvä, kun se ruuveella kuitenkin menee sinne. Päätteen käynnistäminen. Eikä kannattaa kytkeä tietenkin virtakaapeli, että saadaan virtaa. Sitten painetaan tietokoneen toisella puolella olevaa on-off-painiketta ja siitä lähtee. Tollasen kynän saa tuolta apuvälineeksi sitten tietokoneen takaa, niin tarvii rasvasella näpillä. Launch button. Sitä kun painetaan valitsemalla configure, sen jälkeen pääset vaihtamaan ohjelman painikkeiden P1-P3 määrityksiä. Sitten kun painelet noita kuvan osoittamia näppäimiä, niin pääset näytön kalibrointiin. Paina kevyesti ohjelman osoittamista kohdista kynällä. Hyväksy kalibrointi, jos tykkäät. No niin. Sitten ohjelmapainikkeet P1-P3, funktiopainike FN. Niitä käytetään yhdessä. Paina funktiopainiketta ja P3 käynnistääksesi Bluetooth. Paina funktio ja V2 kerran käynnistääksesi VLAN-yhteyden. Toisen kerran kun painat niitä samoja näppäimiä, niin saat myös ton V1-yhteyden taas sitten. Silloinhan tuo 3G-watcheri käynnistyy ja voit yhdistää koneen internettiin. Näin. Taitaa olla Helsingin Sanomat. No niin, sitten siinä voi painaa sitä Disconnect-näppäintä kanssa. Näitä pikapainikkeita myös tässä, että avainpainike Control Alt plus Del. Siihen avaa tommosen Windows Task Managerin. Sieltä voi pläräillä juttuja. Siitä sitten ylempi painike vaihtaa ton näytön katselusuunnan. Voi vaihdella tosta noin, että jos pitää konettakin käännellä. Sitten laite kun on päällä, niin saat sen tommoseen nukkumistilaan, kun painat tuota on-off-kytkintä kerran. Tää suljetaan normaalisti tosta käynnistä valikon kautta, niinku yleensäkin tietokoneet. Poistetaan virtakaapeli. Sitten kun tuota akkua poistetaan, niin tuolla kynällä tuuttaa tonne tuon liukurin vieressä olevaa reikää ja liukuria sivulle, niin hyvin saa pois.